Sillä parhaillaan on Olympiastadionilla käynnissä Brasilian Fluminensen ja Alliancin ottelu. Fluminense vierailee jo toista kertaa Suomessa. Vuonna 1961 se kävi täällä voittamassa 1-0. Tällä kertaa vaikuttaa Fluminensen tehtävä helpommalta, sillä Alliancihan on heikentynyt tämänpäiväisten Tanskamaaottelujen vuoksi. Peli onkin kulkenut brasilialaisten merkeissä ja kerran pistettiin pallo jo maaliinkin, mutta se hylättiin paitsiona. Brasilian pojat pelaavat valkoisissa housuissa ja raitapaidoissa ja heillä on nyt parhaillaan tässä hyökkäyksen punonta käynnissä. Numero 10 on Valdir ja pallo on nyt oikeassa laidassa. Ja siitä lähtee kohta vihainen laukaus, mutta sen Holmqvist siinä selvittää. Eipä selvittänytkään ja nyt on pallo vasemmassa laidassa. Ja siellä oli hyvä tilaisuus oikealla laidalla, mutta oikea laita Paulinho ei saanut kuitenkaan palloon osumaan. Tilanne on tällä hetkellä, kun peliä on käyty 8 minuuttia, vielä 0-0. Maalivahtimme Aarre Klinga siinä lähettää pallon peliin maalipotkusta. Sen saa kuitenkin haltuun Brasilian oikea puolustaja ja jälleen on brasilialaishyökkäys käynnissä. Syöttö vasempaan laitaan ja siitä keskustaan, josta kuitenkin Kankkosemme korjaa pallon. Kankkoselta pallo lipsahtaa Noltelle, saksalaisvälihyökkäjälle, jonka syöttö meni kuitenkin sivurajasta ulos. Hyökkäys oikealta ja nyt sieltä päästään ja sinne menee. Siinä tuli maali. Vasen laita hyökkääjä Esku Rinho pääsi oikealta tulleen hyökkäyksen päätteeksi tekaisemaan numerot 1-0, kun aikaa on kulunut 11 minuuttia.